Mennään suoraan asiaan. Asumistuesta voi leikata. Me ei olla kohdistamassa leikkauksia. Ei kohdistamassa leikkauksia. Eli Valtonen, ensi vaalikaudella asumistuesta voi leikata. Kyllä, se on kaksinkertaistunut 10 vuoden aikana. No niin. Toinen kysymys on, työttömien saamia ansionsidonnaisia päiviä voi vähentää? Ei. Me halutaan tehdä uudistus, jossa... Kyllä vai ei? Kyllä. Ja jossa se ulotetaan myös laajemmin. Voi leikata? No ei, siellä on yhtään leikkausvaraa. Ei palveluista voi leikata, ei missään nimessä, mutta sitä kasvua pitää taittaa. Mutta sehän on käytännössä. Ja neljäs tulee vielä. Koulutuksesta voidaan leikata ensi vaalikaudella. Ei missään tapauksessa. Ei. No, voit nyt palata tähän sote-menoihin. Mitä sieltä siis? Te olette kuitenkin, kokoomus tässä sunnuntaina julkaistussa talousohjelmassa, oli linjattu, että sote-menoista voidaan leikata, oliko miljardin verran. Mitä sieltä siis leikataan? Siis me ei olla leikkaamassa, vaan kyse on siitä, että kun sote-menot nousee, että me pystyttäisiin tehostamistoimilla ja tuomalla muun muassa yksityissektoria mukaan, niin pienentämään sitä sote-menojen kasvua. Tämä on aivan eri asia. Ja samalla tavalla me voidaan lisätä kuitenkin palveluiden saatavuutta ja niiden laatua. Koska nyt hoitojonot on erittäin pitkät ja silti hallituksen tämä tekemä sote-uudistus, niin se on käytännössä vain hallintouudistus, joka asiantuntijoiden mukaan lisää paitsi nyt tässä muutosvaiheessa, niin myös pitkällä tähtäimellä rakenteellisesti menotasoa ilman kuitenkaan, että ihmisten palvelun pääsy helpottuu. Ja tässä on se todella avainasemassa ottaa sekä yksityisiin siis mukaan digitalisaatio. Mitä siis konkreettisesti leikkaisitte tältä sote-sektorilta? No siis tuotaisiin nimenomaan esimerkiksi asiakasseteleiden kautta, palveluseteleiden kautta ihmisille valinnanvaraa niihin palveluihin, jotta pääsee ripeämmin hoitoon. Meillä on erilaista analyysiä siitä, kuinka jo pelkästään se, että pääsee nopeammin hoitoon, niin se totta kai tai pienentää sitä hoidon tarvetta sitten esimerkiksi erikoissairaanhoidon puolella. Ja se lisää tietysti hyvinvointia jo lähtökohtaisesti, kun ihminen saa valita digitalisaatiota ja muita tehostamistoimia sitten näille hyvinvointialueille. Meillä on tulossa kattava soten korjaussarja, useampi sivuinen ohjelma. Ja jos palataan tähän talousohjelmaan, niin... Mennään tässä kohtaa nyt. Sanotko suoraan, mitkä on kokoomuksen, kun talousohjelmaakin katsoo, niin siellä on erilaisia toimia. Mitkä niistä on suoraan sellaisia, jotka leikkaavat nykyisistä menoista? Meillä on... Meillä on merkittävä osa niistä meidän sopeutustoimista nimenomaan suoria menosäästöjä. Me ei olla sitä mieltä, että Suomi nousee verotusta kiristämällä. Me ollaan sitä mieltä, että esimerkiksi nyt tässä korkean inflaatio-oloissa on todella tärkeää se, että matala palkkatyö ja kaikki työ on kilpailukykyistä suhteessa sosiaaliturvaan. Ei voi olla niin, että sosiaaliturvan taso nousee nyt paljon paljon nopeammin kuin mitä palkkataso nousee. Kuinka monta miljardia on suoria leikkauksia? No me ollaan lähdetty siitä, että jos puhutaan nyt tästä tulevasta koko kaudesta, niin ainakin 3 miljardia pystytään tekemään suoria menosäästöjä. No niin, ja sama SDP:lle. Tuossa teidän talousohjelmassa tosiaan ei juurikaan mitään suoria leikkauksia ollut. Mistä te leikkaisitte? No meillä on siinä sekä nämä menosäästöt että yritystyöt kokonaisuus noin miljardi pikkusen päälle. Ja sitten se toinen puolisko on sitten tätä tulopohjan tiivistämistä, eli pyritään sieltä saamaan lisää tuloja. Eli se meidän kokonaisuus on 2,3–2,9 miljardia se sopeutukset, ja sitten siitä noin miljardi on menosäästöjä mukaan lukien sitten nämä yritystuet. Ei, ja haluan vielä 350 miljoonaa on suoria menosäästöjä, vaan 350 miljoonaa kaikki muu on veronkorotuksia, koska tämä yritystuet, ne on kaikki teillä veronkorotuksia, ei ole veropohjan tiivistäminen, ne on kaikki myös veronkorotuksia. No kehotan tässä sekä toimittajat Suomen kansaa. Kattokaa, siellä on yritystuissa esimerkiksi näitä fossiilisten tukia. Noin yhteensä yritystuet ja menosäästöt yhteensä noin miljardi ja sitten tällä verosopeutuksella noin 1,5–1,9 miljardia, josta tulee tämä kokonaisuus. Mutta mä haluan palata kyllä nyt tähän säästetään sotesta ilman, että se on pois mistään. Niin minusta tässä on nyt vähän sellainen, että kokoomus siis ehdottaa 6 miljardin leikkauksia, mutta piilottelee niitä yksityiskohtia sitä, että mitä se tarkoittaa siellä ihmisten arjessa, terveyskeskuksissa, hoitojonoissa tai sitten sosiaaliturvassa. No semmoinen ajatus, me kannatetaan sitä, että otetaan parhaat keinot käyttöön sote-alueella, käytetään fiksusti yksityistä sektoria, mutta semmoinen ajatus, että ikään kuin nyt voitaisiin miljardi säästää meidän hyvinvointipalveluista ilman, että se on pois mistään, niin olkaa nyt rehellisiä, eihän näin tapahdu.
tehostetaan toimintaa, haetaan parhaita käytäntöjä, mutta tämä teidän miljardi, niin ei sellaista säästöä sinne hyvinvointipalveluihin tehdä, kun me nähdään jo nyt, mihin tämä nykyjärjestelmä on ajanut, hoitojonot kasvaa, siellä on valtavat tarpeet rahaa. Ja toinen on sitten myöskin tämä sosiaaliturva, että no niin, indeksimenot, miljardi ilman, että kerrotaan, että mistä se on. Vaikka me jätettäisiin se koko miljardi sieltä pois, niin meillä on selkeät työllisyystoimet, jotka on asiantuntijoiden mukaan ja VM:n varmistamina lisäävät työllisyyttä sen yli 100 000 työpaikkaa. Eihän ne ole kaikki VM:n varmistamia. No meillä on kattavat asiantuntija-analyysit niistä. Teillä ei ole yhtään työllisyystoimea siellä kerrottu. Meillä on myös suorat menosäästöt kerrottu. Meillä on suorat keinot sille, miten me tavoitellaan sitä kestävämpää talouskasvua. Teillä ne on ainoastaan kirjattu sinne, että tavoitellaan 80% työllisyysastetta ja 2% talouskasvua. Sehän näyttää siltä, kun mitä oli teillä vaalikauden alussa, kun silloinen pääministeri Antti Rinne sanoi, että hei, että talouskasvu on tällä kaudella muuten 2,5%, ei tarvitse tehdä mitään, koska sitten nähdään, että niin kuin ikään kuin menot ja tulot menisi yksin. Ja sitten no niin, pystytte lisäämään menoja vaikka kuinka paljon. No ensinnäkin työllisyystavoite on saavutettu, työllisyys on ennätyksessä ja muuten Elina, tällä vaalikaudella ero Ruotsiin on kutistunut. Ja sitten kun puhutaan vielä tästä velasta, te olette kyllä Elina kovia puhumaan tästä velasta, mutta totuus on se, aina kun te olette ollut hallituksessa, niin velkaa on otettu. Ja toisekseen vielä se velka, tämä mikä tällä vaalikaudella on jouduttu ottamaan, te olette hyväksyneet siitä valtavan osan. Korona, mitä 9, tulee sotaan. 9 euroa 10. Jos mä nyt saan tähän sanoa. Ensinnäkin viime kaudella, Sipilän kaudella, me saatiin hyvin kipeiden toimenpiteiden jälkeen, saatiin julkinen talous lähes tasapainoon, työllisyyttä merkittävästi ylöspäin ja samalla köyhyys Suomessa laskuun. Ja sitä edeltävä kaudella, koska kun demarit... Otan viimeisen näistä äskeisistä väitteistä. Haluan kuulla teiltä. Te molemmat sanoitte, että koulutuksesta ei voida leikata ensi vaalikaudella. Teettekö te tässä sellaisen koulutuslupauksen, mitä vuonna 2015 puheenjohtajat tekivät, että koulutuksesta ei leikata tulevalla vaalikaudella? Kyllä vai ei? Me tehdään ja meidän sanaa voi luottaa. Niin kuin nähtiin, tällä vaalikaudella on panostettu koulutukseen, niin pitää tehdä jatkossa. Entä kokoomus? Tällä kaudella on panostettu ihan kaikkeen, tekeekö koska ei ollut minkäänlaista menokattoa. Kokoomus kyllä tekee kokoomuslupauksen. Me ollaan lisätty vaihtoehtobudjeteissa lisää määrärahaa. Kyllä. 6 miljardin sopeutus ilman, että se iskee mennään, koulutukseen, ei ole realismia. Teidän vastauksenne muuten, että kyllä. Annatte koulutuslupauksen? Kyllä, me ei leikata koulutuksesta. Kyllä, kun eihän he leikkaa mistään muualtakaan. Seuraavaksi mennään siihen, miten valtiolle lisätuloja ensi vaalikaudella. Kokoomus haluaa alentaa palkkaverotusta ja SDP korottaa pääomien verottamista. Kertokaa, miten tästä saadaan sopu aikaan? No kyllä tämä aika surkealta näyttää, koska tosiaan ongelma on se, että suomalaiset kotitaloudet on nyt jo aika hädässä näiden kohonneiden hintojen kanssa. Meillä on tosiaankin niin, että yritysten kasvu on siitä kiinni, että paljon heillä jää ensinnäkin toisaalta tietysti pääomia siihen kasvuun satsaukseen ja toisaalta mikä on heidän uskonsa siihen, että tähän maahan yleensä kannattaa satsata. No mikä on SDP:n vastaus siihen? No se, että lisätään verotusta entisestään. Tämähän tulee nimenomaan sitten haittaamaan talouskasvua. Ja teillä ei ole minkäänlaisia myöskään työllisyysuudistuksia, minkäänlaisia talouskasvua tai investointeja avittavia uudistuksia, jolloin todennäköisesti käy niin, että yritykset varmaankin sitten siirtävät niitä investointipäätöksiä Suomen rajojen ulkopuolelle. Ja tässä on nimenomaan se, mun mielestä se kuristumisen kaari kaikista ikävin se, että ei sallita suomalaisille, myös Suomessa asuville ihmisille vaurastumista oman työn kautta. Että jäisi siitä palkasta enemmän käteen ja sitten voisi paikka perustaa yrityksen. Tai sitten se yrittäjä, joka on jo tehnyt valtavasti töitä. Ja juuri sen takia näitä epäoikeudenmukaisia veroaukkoja, veropohjaa pitää tilkitä, koska kaikki mukavatkin erilaiset veroreijät veropohjassa niin ovat kyllä tietysti mukavia saajille, mutta aina ne joku toinen veronmaksaja maksaa, niin useimmiten on juuri tavalliset palkansa eläkkeensä. Esimerkiksi nyt vaikkapa katsotaan, että meidän niin kuin ulkomailla omistetut kiinteistöyhtiöt, rahastot, niin valtavasti metsää tällä hetkellä ostaa ja ovat hyvin paljon paremmassa verotuksellisessa asemassa kuin esimerkiksi kotimaiset metsänomistajat. Tämän tyyppisiä veroaukkoja meidän pitää paikata ja tähän me ollaan valmiita, koska nämä kaikki verorajat maksaa tavallinen suomalainen palkansaaja. Palaan vielä siihen, että kun puhuttiin nyt tästä, Elina otti tämän Sipilän kauden, niin pakko tehdä nyt vähän vertailu. Ensinnäkin kovan nousukauden keskellä
se sopeutus silloin nettona, jos otetaan mukaan lukee veroratkaisut, oli 1 miljardi euroa kovan nousukauden keskellä. Ja sitten jos katsotaan, että miten me vertaudutaan Euroopassa, niin vain yhtä vuotta lukuun ottamatta, niin viime vaalikaudella meidän julkinen talous oli euroalueen keskiarvoa heikompi. Yhtä vuotta lukuun ottamatta. Eli tällä vaalikaudella koronakriisistä kaikesta huolimatta, se on ollut joka kerta euroalueen keskiarvoa parempi. Me halutaan jatkaa tätä tietä. Jatketaan vahvoja työllisyystoimia. Me tullaan kertoa, siellä on työperäistä maahanmuuttoa, siellä on osaamisen vahvistamista, siellä on kannustinloukkuihin puuttumista. No niin. Me ollaan valmis joustavoittamaan kotihoidon tukea. Me ollaan kotihoidon tukea. Voin kertoa. Eteenpäin. Otetaan tällainen yksittäinen veroratkaisu, jota kokoomus on esittänyt. Uusi terveysvero, joka nostaisi ruoan hintaa sokerin ja rasvapitoisuuden perusteella. Ruoan hinta on nyt jo noussut kaupoissa 15% vuodessa. Haluaako kokoomus kasvattaa entisestään suomalaisten kauppalaskua? No ensin on sanottava se, että me ei todellakaan ajatella, että uusia veroja räätälöimällä niin Suomi lähtisi minkäänlaiseen kukoistukseen. Nyt kyse on siitä, että me halutaan laskea nimenomaan työhön ja yrittämiseen kohdistuvaa verotusta ja osa siitä siirretään muihin veroluokkiin, kuten päästöihin, haittoihin, ja sitten selvitetään juuri tätä terveysveroa. Onko sellainen edes mahdollista teettää? Mutta tosiasia on se, että me kuitenkin nettomääräisesti vähennetään ja pienennetään suomalaisten verotaakkaa. Ja tämä on nyt aivan selkeä ero tähän SDP-ohjelmaan, jossa 2 miljardilla jopa yli lisätään suomalaisten verotaakka. Se on joka tapauksessa pois meidän kansantaloudesta ja pois meidän kasvusta. Ja tähän äskeiseen, niin kuin mikä on todella oleellinen asia, kun mä sanoin tuossa aluksi, että SDP vie meitä kohti torpparitaloutta. Niin tässä on se pointsi se, että maailmalla kyllä on pääomia vaikka kuinka paljon ja ihmiset vaurastuu. Monet no niin, sellaiset maat, hyvä, jotka ja on aivan erilaisia ihmisiä kuin me. Kyllä me ollaan valmis semmoinen toimiva malli etsimään, jotta voidaan sitä kautta ohjata kulutusta. Mutta täytyy sanoa, että tämä kokoomuksen vero-ohjelma, jos on pitää kertoa, että mitä se tavalliselle suomalaiselle tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa, että näistä haittaverojen korotuksista, joihin kyllä mekin ollaan osaltamme valmiita, mutta myös sitten näistä leikkauksista, niin se määrä, mikä sieltä tulee kuormaa, niin ei millään riitä kompensoimaan esimerkiksi tavallisille tarjoajille sitä teidän veronalennuksista ja parikymppiä, kun hyvä tulonen saa sitä tonnin käteen. Ja kun me ollaan tämmöisten hintojen ollut keskellä, niin sen takia nämä sopeutukset pitää tehdä oikeudenmukaisesti niin, että huolittaa heistä, joilla kaikkein eniten on vaikeaa. Meidän aika loppuu tällä kertaa tähän. Kiitos paljon ja nähdään taas ensi viikolla. Kiitos. Kiitos.